Hei kaikki, tänään pelataan Morden vs Sheriff. Mä oon nyt tällainen sheriffi ja tästä pitää ampua punaisia. Punaiset on murdereita. Apua, mä luulin jo tuota punaiseksi. Niin. Musta on mössöä. Mulla on tää kamera mössöä. Joo. Näyttää ehkä vähän huonosti, mutta niin kuuluu, kun tää kamera on niin peestä. Ja se videossa saattaa tulla kirosanoja, mutta en mä kyllä kirjoita. Mistä sakeli, toi tyhmä, tuo tappoi minut. Niin tuolla on just se punainen, haha, hänet tapastiin. Toivon, että tää näyttää hyvältä tässä. Okei, kyllä on mun naamaa, kattokaa mun naamaa, eikö se ookin sepö? Mitä laittaa tätä puhelimen tätä pienemmällä? Näkyykö niinku nyt paljon paremmin? Joo, näkyy. Niin, tässä on mun naama. Näkyy paljon mun halkeammatkin. Niin. Tää on vähän vaikeeta. Tää kamera saattaa sit tippua jossain vaiheessa, mutta ei oo mun syytä. Mun jalat pitää tätä. Tää kuvaa vielä mun tabletilla. Mä puhun teidän kaa. Juu. Mä oon nyt hetken hiljaa. Mä oon rauhassa. I feel lonely. Oikeesti. Tää peli on niin hitsin vaikea. Mut mä haluan harjoitella tällä. Sakeli tyhmä. Ottakaa vähän hetki. Ottakaa hetki. Toivon, ettei tässä videossa tule liian pitkää. Mut jos mä saan yhden tapattua, niin ihanaa. Ja siihen saattaa päättyä tää video. Jos on niinku kingi. Joo, tää on aika tylsä video varmaan, mutta jos tykkäätte, voitte painaa likää. Ja jos haluatte kommentoida jotain, ehdotetaan mitä mä voisin vieläkin pelata lisää, niin laittakaa sitten kommentteihin. Ihan sama mihin kommentteihin laitatte, kunhan vaan laitatte johonkin kommentteihin. Sakeli tyhmä cookie. Eli keksi. Joo. Ja jos haluatte tukea mun kanavaa, niin laittakaa sitten tilausta. Eli motia. Juu. Tyhmää, kun toi kulkiais tappaa mut melkein koko ajan. Mä oon siis aloittanut videoita tekemään lisää. Mä en tiedä, onko mun kanavalla vielä yhtään videoita kuin tää. Mutta katsotaan. Minä en tappaa oman tiimiläisen, mutta onneksi tässä ei voi tappaa omia tiimiläisiä. Olisi muutos ollut Ripperino. Mä laitan mun jalkoja paremmin. Siis älkää ihmettele, mitä mä olen kuvata tätä jalkojen kanssa. Mä niinku pidän tätä kameraa jaloilla kiinni. Tää on itse asiassa aika helppoa. Hyvä meidän tiimiläiset vittua. Meillä on niin paljon pisteitä. Vitsi. Mä yritin ampua. Ja jos mä saan yhden ammuttua, niin tää video loppuu siihen. Vitsi. No. Saakeli. Saakeli jos siis muutas kirjataan. Anyways. Jos on niin lähellä, että mä olisin saanut tapettua sen. Vitsi. Nyt mun tilaisuus. Nyt on mun tilaisuus. Ei ollutkaan vielä mun tilaisuus. No, mä voin kuvata myös takapoka-videoita. Mulla on kaikki lisärit siinä. Ja oikeesti tyhmät pelaajat. No, jos te ootte joku näistä pelaajista, siis sori, mut mulla menee niinku hermot saa kelin nopeasti. Niin. Kiitos, haluatko sä, että mä tapan nyt? Vitsi. En jaksa katsoa tota tyyppiä. Tekää, ettei jaksa varmaan katsoa sitä. Niin. Nyt mä erosin.
ette jaksa katsoa noita tyyppejä. Ette varmaan edes jaksa katsoa. Ne on aika huonoja tässä. Hei. Ja sano nyt tätä adio. En tappanut. Kiva. Mun puolesta tapettiin. Vitsi mä osuin tohon. Näittekö kun mä osuin siihen? Se oli aika epäselvää kun mä osuin. Niin kuin mulle tuli ilmoitus. Tai mulle tuli sellainen, että mä osuin siihen. Ja sellainen tunne. Miksi näyttikin siltä, että mä en olisi osunut, mutta mä osuin. Tästä videosta tulee oikeasti varmaan aika tylsä. Sori, jos mä oon niin huono tekemään videoita. Ei oo mun vika. Mä olin aika huonoilla videoilla, mut opetettiin poistamaan videoita. Ja sitten mä aloin tekemään näitä ihania videoita, joita varmaan kaikki rakastaa. No ei nyt kaikki, but you anyways. Nyt hiljainen hetki minulle. Hiljainen hetki mulle. Mä voin pelaa myös Minecraftia. No niin tyhmä. Tiedän vaan, kun mä sanoin itse, että hiljainen hetki mulle, niin sit mä oon silleen, mä voin pelaa myös Minecraftia. No. Joo, tyypillä jos lagaa, niin niistä tulee tällaisia nuubeja. Mä en tiedä miksi. Tai sit vaan mulla lagaa. Sakeli toi on kiinni. Miten oikeesti ihmeessä tollanen on kiinni? Mäkin haluaisin, että mulla lagaisi tolleen. Ei saakeli! Mä ryhstän teitä katsojia ihanaa. Mä teen nyt tällaisen sydämen. Tää mahtuu tänne. Noin, ihan hyvä. Anyway. Mä rakastan teitä katsojia. Voitteko kannustaa mua? Muuten mä olen liian huono pelaaja. Siis mä osuin tohon, mutta mä en saanut sitä tapettua. Mitä? Miten? No, tää toi tapettiin. Silloin toi ihana pää. Tapetaan koko ajan, kun mä oon niin huono. Mut kattokaa kuinka paljon pisteitä. Siis kattokaa kuinka paljon pisteitä meillä on. Mä voin nyt tappaa yhden ihmisen, mut ottakaa. Niin, no te ette näe niin selvästi. Meillä on siis ihan sairaasti pisteitä. Meillä on 159 pistettä ja no seriffeillä on 900 jotain. Round over. No, me voitettiin. No. Nisa, Nisa, I got you. Yum. Please, mut on niin vaikeita. No kumpi valitaan, toi vai toi? Kumpi on peli parempi? Toi juna vai tämä? Please. Mä vähän siirrän tätä kameraa. Please. Yes. Yeah. Ihana mappi. Pum padaboo. Joo, mä oon ollut. Ei oo jälkeen. Mut mä oon vaan innoissani tästä mapista, koska meillä on maailman ihanin turva. Se on tuolla. Ja täällä on tosi huonoja pelaajia. Tosi huonoja. Rain attack. Vitsi. Voi vitsin kevät. Saakelin kevät. No vitsin kevät. It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos. Ja.
Hiljainen hetki. Hiljainen hetki. Mut siis, joo, tää on aika tylsä video. Te voitte ehdottaa mitä Roblox-pelejä mä voisin pelata. Vitsi, tapaa! Tapaa! On niin huono tässä. Mulla on niin huono pyssy varmaan. Ei mä en tappanut. Vitsi toi tappoi mut. Vitsi älä kavat. I will let yourself into your I don't want to die. Apua, apua. Näyttää. Yes! Okei, nyt vielä. Okei, no mä lopetan tähän. Moikka! Ja muistakaa tilata kanavaa, jos siis haluatte. Ei oo pakko. Ja tykätä videosta, jos haluatte. Ja pistäkää kello päälle, jos haluatte. Ja kommentoikaa, mitä pelejä mä voisin pelata Robloxissa lisää. Moikka! Mä rakastan teitä. Bye bye. Have a nice weekend.